Nyt on mielenkiintoista tekemistä. Ei että vilaatanko vähän. Oi, noin, oi. Tässä etukorma ja rassaksessa joku kiehtoo. Hyviä hommia. Tuommoinen on niinku tuosta kuormoojasta kotosi. Mut siihen ei saa niinku kompikiinikettä. Eikä tähän saa kuulemaan mistään. Tai siis niinku, niin. Ja tuossa on sitten jostain muusta jontikan kuormoista tuohon olevinnaan. Mitenkäs se nyt onkaan? On kyllä erikoinen tappas, kun siinä on niinku tuon vilakiinnikkeen tuolla tapit allalla, eurokiinnikkeen tappi ylempänä. Mut kumminkaan tämän kun laittaa tähän, niin tämä ei käy sitten kuitenkaan. Tuo oli allalla tuo tappi, mikä tähän menisi. Erikoinen juttu on kyllä tämä perkele. Tai siis nämä on varmaan vieranlaiset. Ne kuuluisi olla. Ja nyt oli puhe, että minä tiedän nämä uudet. Ja. Mutta tämä on ongelma, tämä tappiväli. Tämä on isommasta kuormoista. Tämä on 8 senttiä liian iso tämä väli. Näkyy silmänläkkiä tuohon kun vertoo. Tuo. Pyöreästi 200 milliä on tuossa ja tuossa 300. Se on aika iso ero. Minä nyt, tuo ei kuulu tähän juttu oikeastaan, mutta illalla rupesi tuntumaan siltä, että minä nyt lähden siltä pohjalta kuitenkin tätä miettimään, että minä teen uuden kokoon. Siinä on muutamia työvaiheita semmosia, että se saattaa kääntyä eduksi se homma, että jos mä teen uuden. Tämän mitoituksella. Kun tämähän siinä on ollut, niin niin eurokiinnikki osalta nuilla mitoilla. Siihen lisäisin sen vilan tapin paikan ja tien sillä mallilla, että nuo kalikat sitten siihen. Silloinhan se olisi siinä. Ja tästä ottaisin tämän hydraulisen lukitussysteemi. Sehän ei oo. Se ei tarvitse kuin tuon korvako, että se on siinä kiinni. Siis näihin muuttaminen on sen verran iso juttu. Ja sitten pitäisi se kuluma miettiä, että tässä jos tuohon entiseen vertoon, niin se ei riitä, että se siirretään tähän, kun se pitäisi siirtää tänne. Ja kaiken lisäksi tämä väli on tässä pitempi. Kun tässä on liian ihan kaaheen pitkäaisainen kuorma ja muuten, niin ei tarvitsisi tuo väli ennen niin kuin yhtään kasvaa. Ihmeellinen paketti on. Joo, en tiedä uutta. Nyt on sillä kannalla, että tämä on se entinen alkuperäinen, jossa on tappiväli ja mittasuhteet oikein, niin minä lähden sitä muokkaamaan. Ja tällä adapterilla katoin tämän jutun, että kun niinku eurokiinnike, virallinen eurokiinnike, niin se nojoo tänne alas. Ja tuo palikka tuolla on minusta niitä kompikiinniken juttuja, niin kuin tuossakin. Niin tätä ei oo tätä juttua. Eli edellisessä urakassa puhuin sitä kiinnitysvälistä, niin tässä on muuten aikamoinen ero, kun pannaan iso kaaha, että väännetäänkö sitä tästä vai väännetäänkö sitä tältä väliltä. Ja tällä välillä tämä ei paljon huonompi olekaan kuin vilakiinnike loppujen lopuksi, niin kuin kauhan kannalta. Mutta se nyt ei kuulu tähän. Tämä joutuu ottamaan helvettiin nyt tästä, kun aika lähelle tässä kohtaa on se tuleva vilakiinnikkeen tapireikä. Ei johu siitä, että se on tuossa lähellä, mutta kun tieltä mittoo. Mutta nyt joudun tekemään nuo kalikat uudet. Nuo ei käy kunnolla tuohon, eikä myös tuohon.
Ne pitää tehdä eri mitoituksella, kun parhaillaan olisi, kun ne kävisi tähän niinku samaan linjaan näin, että ei tälleen niin kuin tässä on ollut. Ja tuossa toisessa näette, että pitäisi niinku ulospäin panna, mutta nämä on ihan eri vehkeistä kotoisin nämä. Eikö le jostain kuikenkuormoista? Se varmaan onkin. Mutta tuostahan saa mallia, niin minä tiedän uudet tähän kääpäset. Ja leikkoon tämän pois, joten niin ronskisti tästä ihan. Ja tien tähän uutta kalikkoa sisäpuolelle käy tähän hyvästi. Että tulloo tukevuutta tai lähennöi tämä väliin niin kuin tälle vilakiinikkeelle näin. Ja sitten otan tuolta tuo hydraulisen lukitussysteemi. Se nyt on, tässä on tämä jämerä aksel tässä, niin vähän on ahtaampi tuo väli. Mutta kyllä se näyttäisi mahtuvan siihen. Ja varsinkin silleen, että en nyt uhalla yritä tuota vilakiinnikkeen reikeä tuoda tänne mahdollisimman lähelle. Että jos se jättää johonkin tähän näin, niin silloin siihen jää tuonne tilloa vähän enemmän. Nythän tää männöö niin tää juttu, että tuo tosiaan nämä leikkoon tästä pois. Sitten tässä on tämmösiä 4. Nämä tulloo niinku tuota vähän niinku viistän tuota reonoa, että se mahtuu tuohon hitsisaamaan näin hyvin menemään. Ja eurosovitteen tapin reikkeikä tällä ohjurina tässä asiassa. Tuo isompi reikä on sitten se vilakiinnikkeen reikä ja tähän kylkeen hitsuun tämän siis. Ja tuo ulkopuolelle toinen. Alun perin on tarkoitus laittaa tähän ja tähän. Mutta tämä, kun tuo väli kapenoo, niin tuottaa ongelmia tämän irtokalikon tuon tekemisessä. Mutta nyt kun se tulee ulos, niin ei oo tuon väkäisen leikkoon poikkeen tuosta. Ja sitten kun tämä alaväli nyt kasvaa liikoakin, niin tähän sisään tullaan vielä tämmöset sitten näin. Kun tämä ei edes näin päin. Onkaan se. Ja joku holokin pätkä tähän väliin. Sitten se taas oikeastaan niinku kapenoo. Niinhän se on vähän tuollakin tehty tuommoinen. Joo. Tavallaan ihan sama olisi ollut muokata tuostakin, koska joutuu nuo kalikat tekemään uudet, mutta noihin muuttaminen on taas niin outo homma, että mieluummin tästä. Ja tämä on lujempi työntö, kun tässä on tämä paksu alaputki. Tuossa ei oo. Tuo on ihan himmeli, vaikka tuo onkin isommasta kuormoisesta. Mutta on tämä vaikea asia. Kyllä on niinku ihan järjettömän vaikea. Niin paljon muuttuvia tekijöitä, että pikkusen kun jättää, että ei kun tuo jos laittaa noin, niin kaikki menee uusiksi. Ihan kaikki. Tässä on mennyt monta tuntia. Oikeesti kello on yli 11 ja ne on 6 aloittanut. Tein minä vähän sorvasin muuta tuossa. Mutta en tuntia enempää ole tuhlannut. Muista.
pitää väliä vieläkin, vaikka kuinka helvetistä. On. Joo. Noista tulloo tuommoiset kalikat. Ne on 15 milli 450 miiluksin kulutuslevyä, että lujuus kyllä riittää. Hitsi on vielä enemmän kiinni noita osia, kunhan se jäähtyy. Joo. Tämä on ihan jees nyt, mutta tälle pitäisi joku kiinnitys keksiä, että se ei, jos kaaha heittää pois, niin ei putto tielle nuo sitten. Joku sokkatappiviritelmä tai tuommoinen, mitä ne traktorisokat on, niin joku semmonen pitää laittaa. Muuten se on niinku ihan jees. Jaa. Se on semmoinen, tehdään tämmöstä. Mä tiedän, että tämä ei käy tähän, koska
tuo alatappi olikin liian alhaalla, tässä se on ylempänä. Pitää tätä muuttua tätä. Aha, siellä on pitkät reiät. Aha. Ai saatana, sormi väliin. Ai. Menisin tehdä turhaa työtä, kun mittailin tätä väliä tuosta entisestä ja näytti, että tästä pitäisi sahata tuolta pois 3 senttiä ainakin puolelta. Minä ajattelin, että jos nuo tökkee tuohon, niin se aina menee niin kuin työntää vinnoita. Pitää tämä sylinterin saada mennä niin kuin täysin suoraksi. Sitten mietin, että eihän tässä voi paljon olla iskua, niin käytin ruuvipenkissä ja vedin suoraksi niin 8 senttiä. Niin he. Tuossakin on 9,5. Tulla. Eli ei tarvinnutkaan. Ja sitten meidän sitten noita pitää lyhentää noita tapinpäitä, mutta eipä piekkää, koska se... Jos minä lyhentäisin, niin sitten niin... Se ei tulisi ennen kunnolla läpi tosta. Eikä tule nytkään tuolta ulkoa läpi. Toisin sanoen tässä saisi olla vielä yksi sellainen kalikka tässä näin. Joo. Se on ihan hyvä nyt. Tuohon vaan tuo semmonen rikka tai joku polttoleike siihen. Tein tähän tämmösen suojan. Jotenkin näin. Aika lähellä menee tuo. Oli ajatus, että ois avaimen paikka noissa nuo reijät siis, että kun on niin hankala. Oli jo tuossa huomattavasti tuossa entisessä, kun piti avain työntää tuonne väliin. Mutta taitaa pitää pokata vielä tuosta vähän silleen kyrmyyn sitä. Pikku lippa on tuolla yllällä, että kun tapit on kiinni, niin männänvarret kun on ulkona, että ei tippus mitään siihen varrempia. Näin on. Nyt siinä on tilloa tuolla, kun nuo nurkat on vielä tuolle. Nyt pitää vielä varmistua siitä, että tämä sopii purkautumaan perille. Kyllä lähtee, joo. En ollut yhtään varma. Joo. Tuota nyt ei tarvitsisi paikalleen laittaa. Pitää hiekka puhaltaa tämä kuitenkin koko. Tapittiin joutaa pois. Nyt koin onnistumisen iloa. Tämmönen tänne. Näin. Tuo kiinni tuohon ja tämä kiinni tähän kiinnikkeeseen. Sokka. Ei pudota.
Kyllä oli aaraastuet hyvin tuettu. Ei tarvina sokka tappiekka, kun pysyy pohjassa noin hyvästi. Mut irtospas perkele. Pitää ruveta nujuamaan ja katsoa, että tuosta on katkaistu ja hitsattu, että pitääkö minunkin katkaista ja hitsata tuosta. Niin se on niinku liian leveellä olisi joten. Tää pitäisi oikeastaan tästä katkaista ja antaa supistua. Poikkial kiinni. Niin paljon heitti, että jäi vapaaksi tämä silleen heilumaan, niin piti panna levyn palaa väliin, että sai hitsattua, kun menisin vaan, että hitson putken päät takaisin kiinni, mutta ei sitä voinut. Ja itse asiassa en edes lyhentänyt, kun se piti väjättää. Kun oli katkaistu, niin minä vielä liinalla nostin tätä puolta, että sain sen niinku, kun tuo puoli kanitti. Sitten ihan riskillä hitsasin sen kiinni ja ajattelin, että jos aisat ei siihen käy, niin sittenpähän muokataan jotain muuta, mutta ne käy hyvin. Ei niinku, ei oo tuossa edes niinku tiukalla. Hyvä on. Eihän se kaunis oo tuommoinen, mutta kun se muualla on, niin eipä tuosta paljon huomaa. Joo.